asti. Hokki vaihtaa kakkoselivoima jälleen. Näppi Humaloja Piispanen, Joni Piipponen sitten neljäntänä hyökkäinen ja ainoana puolustajana Risto Mattila. Humaloja jättää kiekon nimenomaan siihen Mattilalle. Mattila siihen keskustaan. Niklas Näppi nyt on vähän heikko syöttö. Silfer tässä kiekossa ensimmäisenä. Pistää kiekon ränniin. Piispanen sitä taistelee ja saa pelattua sinne päättyy. Näppi nyt on Näppillä tilaa. Näppi nurkii tämä ja siellä on kiekko maalissa. Taitaa sitten olla lopulta Joni Piipponen, joka sen käy sieltä tykkäämässä maaliin. Hokki siirtyy joka tapauksessa 1-0 johtoon ylivoimalla, kun on tullut ensimmäistä erää pelattu. 3 minuuttia ja 39 sekuntia. Larmilta sieltä. Virtanen taklata laittaa Saukko. Ajaa hänet sinne. Niko Tuhkanen ensimmäisenä tähän kiekkoon. Tuhkanen kiekko ränni, mutta Seppälä haistaa tämän. Ei saa kuitenkaan mailaa tarpeeksi väliin. Jesse Häkkinen pitää kiekko. Häkkinen siis eilen teot 1-1. Töhkää kiekko sinne viivaan Eerola. Eerola lähtee ampumaan ja kiekko menee maaliin. Ville Veko Eerola tasoittaa peli yhteen yhteen. Ylivoimalla ja näin Tuukkos Muraki joutuu altautumaan ensimmäisen kerran tällä kaudella. Ville Veko Eerolan kuti menee. Katsotaan onko siinä sitten ohjausta. Taitaa mennä suoraan sitten sisään, mutta joukkopana hänellä ei kyllä ole asiaa sille hyökkäjä, vaikka sillä on muutaman koko hyökkäjän loukkaantuneen, niin silti sinne Virtanen ei kyllä mahdu. Nyt on Humalojalla paljon tilaa. Humaloja syöttää loistavasti ja Niklas Näppisen taitaa siitä painaa 2-1. Siinä onkin kakkosketulta jälleen huikea taidonäyte. Misko Humaloja passaa ja Niklas Näppi tintaa pelin 2-1 illan toisella osumalla. Larmi oli pahassa paikassa, siinä oli Humaloja. Tulee siihen keskustaan, vasta yksi maali Valtsarilla tällä kaudella kasassa ja lisää niitä varmasti odotetaan harjoituskaudella Valtsarinta hyvään tahtiin paineille, mutta ei ole vielä runkosarjassa sitten ihan lähtenyt. Mattila loistava syöttö, Kristoff irtoa palaa Valtsar, Kristoff ja kiekko on maalissa. Taitaa sitä lopulta Radi Valtsar, joka sen maalin tekee. Kauden toinen maali siitä Valtsarilla, juuri kun pääsi sanomasta, että maaleja odottaa, niin siitä sellainen syntyy ja hokki tähän erään alkuun. Tulee valtavalla drivella, 2,5 minuuttia takana ja 2 maalia tauluun. Joo, ei millään. Jotta aika paha. Saukolta hyvä levitys Piispaselle, nyt olisi Hokila vastaiskun paikka. Kristoff mukana, Piispanen jättää siihen Kristoffille. Piispanen vieläkö syöttää, ei syötä kun tekee yksi. Ja ratkaisee otteluun Markus Piispanen. Painaa siitä jo kauden 6. maalinsa ja hyvin pelaa siinä vanhan seurakaverinsa Vaasa Sportilta Mihal Kristoffin kanssa yhteen ja varma viimeistely siinä kyllä pelit ja puolustus myös höntyy aika pahasti ja hieno rytminvaihdus tuossa kyllä todella karkaa siitä sitten kyllä siellä höntyiltiinkin. Näin se käy just.